Kiitos Minna. Ja no semmoisen voisi nyt tässä sanoa, niin mä oon Päivi, piti sanoa nimi ensin, ja Petrelius, ja mä oon täällä THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä. Ja se, että me ollaan tässä, niin on oikeastaan semmoisen koko kevään työskentelyn tulosta tietyllä tavalla, ja semmoinen valtava uusi asia ainakin mun työelämään on ollut se, että me ollaan saatu tätä työpajaprosessia ja tätä käynnistävää päivää suunnitella yhdessä Minnan ja Katjan ja Mareenan ja Hennun ja heidän kauttaan saapuvien viestienkin niin kuin avulla. Että se on ollut ihan semmoinen uusi juttu mun työelämässä, ja näyttää siltä, että sillä linjalla kannattaa todella pysyä. Mutta nyt tosiaan sitten on tässä semmoinen vähän suuren urheilujuhlan tuntuu, että tämä on todella nyt tämmöinen tietynlainen H-hetki, joka on käynnistämässä niin kuin toivon mukaan jotain tosi hyvää. Ja me ollaan tosi paljon mietitty sitä, että miten tämä meidän syksyn prosessi voisi mennä. Ja tässä mun esityksessä mä kerron siitä ihan yleisestä prosessista ja niistä ajatuksista, mitä meillä on tämän suunnitteluun liittyen ollut. Mutta toki tässä mun esityksessä sitten näkyy myös se valmistelu, mitä me ollaan tässä lastensuojelun osalta kevään aikana tehty. Ja nyt kun toi Pälvi nostatti ylös ne henkilöt, jotka on sitä erityispalveluiden ja vaativimpien palveluiden projektisuunnitelmaa ollut tekemässä, niin mäkin haluaisin nyt pyytää ylös ne, jotka on osallistuneet keväällä tähän vielä keskeneräisen projektisuunnitelman valmisteluun lastensuojelun näkökulmasta. Keitä kaikkia meillä on siitä ryhmästä täällä paikalla. Eli ihan hyvä joukko myös teitä. Hyvä, mutta mennään sitten tähän esitykseen. Mä oon nyt luopunut THL:n tunnusväreistä ja mennyt tämmöisellä lilalla, joka on yksi mun lempiväreistä, ja tähän on nyt tyytyminen. Ja tosiaan se, minkä äärellä me ollaan tässä, on lasten, nuorten ja perheiden erityispalveluiden kehittäminen LAPE-muutoksessa. Ja tämä erityispalvelut mun käsitteistössä, ja ollaan Pälvin kanssa siitä puhuttu, niin kattaa myös ne vaativimmat ja sitten ne peruserityispalvelut, tai miten niitä nyt pitäisi nimittää. Ja toki siellä on sitten monia toimijoita, mutta tähän otsikkodiaan on nyt nimetty muutamia keskeisiä. No vähän siitä, että mitä me ollaan lähdössä tekemään. Niin kai se nyt voi ihan yksinkertaisesti sanoa, että me haetaan parempaa hoitoa, parempaa tukea ja parempaa huolenpitoa lastensuojelussa, erikoissairaanhoidossa ja muissa erityispalveluissa. Ja se, että me käytetään näitä käsitteitä hoito, tuki ja huolenpito, niin on ihan tietoista. Meillä oli semmoinen tosiaan pieni prosessi, jossa me lähdettiin yhdistämään näitä lastensuojelun suunnitelmia näihin muihin, ja todettiin, että hoidosta, tuesta ja huolenpidosta on kaikissa näissä erityispalveluissa kyse, ja ihmiset, lapset ja perheet tarvii näistä koostuvaa apua sitten erilaisina yhdistelminä. No sitten me ollaan myös kokoamassa erityispalveluiden voimavaroja ihan uudella tavalla yhteen, ja ollaan varmasti hakemassa jollain tavalla myös näille erityispalveluille yhteistä ydintä, ja tämmöiset ongelmat, joista tässä aamulla on jo tosi paljon puhuttu, jotka näkyy lasten ja perheiden kokemuksina, tämä siiloissa toimiminen ja pirstaleisuus ja muuta, niin se vaatii todella sitä yhteisen ytimen löytämistä, ja mistä se löytyy, niin sen äärellä me ollaan nyt tämä koko syksy. Ja me ollaan lähdössä myös paikantamaan parhaat tavat tehdä yhteistyötä, mutta myös vaikuttavaa asiakastyötä lasten ja nuorten ja perheiden kanssa ja heidän hyvinvoinnin tukemiseksi. Tässä on sitten tällainen vähän enemmän virkamiesmäisempi dia, ja tässä yritetään nyt vähän kuvata sitä, että mikä pala tästä LAPEsta meillä on nyt ikään kuin tässä käsiteltävänä. Ja tosiaan tämä on vähän tämmöinen rakenteellisenkin näköinen kuva, ja ei ole helppo olla
innovatiivinen tämmöisen niin kuin hallinnollisen järjestelmän ja sen toimintatavojen kuvaamisessa, mutta tässä kuitenkin nyt yritetään hahmottaa sitä, että me ollaan ikään kuin näiden palvelujärjestelmän osien kanssa erityisesti tekemisissä. Mutta sitten meillä on erittäin iso tehtävä miettiä myös sitä, että miten nämä meidän kehittämiskohteena olevat palvelut on yhteydessä sitten sinne peruspalveluihin ja sinne matalan kynnyksen palveluihin. Tässä on vielä listaus. Pälvin dioissa tämä tuli jo esillekin, mutta siitä, että mitä kaikkia on nyt jo ikään kuin tunnistettu niiksi toimijoiksi ja palveluiksi, jotka tähän erityispalveluiden kokonaisuuteen kuuluu. Ja tosiaan täällä aamupäivällä tuli jo puheenvuoroja siitä, että lista voi täydentyä ja on vielä muitakin toimijoita, joita pitää ottaa huomioon, mutta tässä on nyt listattu ainakin joitakin ihan keskeisiä. No lastensuojelun osalta niin matka tähän kohtaan on ollut pitkä ja tosiaan viime vuosina lastensuojelu on ollut tosi paljon julkisuudessa erilaisista syistä ja aika semmoisia massiivisiakin kehittämistoimia on lastensuojeluun kohdistettu ja meillä on täällä Aulikki paikalla, joka on ollut tässä toimiva lastensuojelutyössä mukana. Se on tässä osaltaan taustana. Sitten meillä on valmistunut lastensuojelun laatusuositus, jossa moniakin täällä paikalla olevia on ollut mukana sitä valmistelemassa. Sitten meillä oli toimiva lastensuojelu toimenpiteistä juontunut lasketut, eli lastensuojelun kehittämis- ja tutkimushanke täällä THL:ssä toteutettavana loppui just viime vuoden lopussa, ja siellä nousi esiin monenlaisia asioita. Sitten aivan äskettäin julkaistiin tämä lastensuojelun sijaishuollon epäkohdat ja lasten kaltoinkohtelu sijaishuollossa 37 ja 83, ja tämäkin osaltaan virittää sitä, että minkälaisiksi nämä lastensuojelun kehittämiskohteet tässä LAPE-kokonaisuudessa on muodostuneet. Ja sitten on tietysti monia muita valtion talouden tarkastusviraston ja lastensuojelun keskusliiton ja erilaisten tahojen tekemiä selvityksiä lastensuojelun tilasta. Ja tässä LAPE-hankkeessa tosiaan prosessi on mennyt samantapaisesti kuin mitä Pälvi kuvasi äsken, eli tosiaan lastensuojelu on tässä kokonaisuudessa alusta lähtien nähty ihan tärkeäksi osaksi, ja siihen sitten perustettiin tämä projektisuunnitelmaryhmä keväällä, jonka työskentelyaika toki jäi aika lyhyeksi, eli tämä hallituksen kärkiohjelman aikataulu on aika päätä huimaava, ja monet asiat, joiden suunnittelu vaatisi paljon pidemmän ajan, niin on jouduttu viemään aika nopeasti, ja tosiaan tämä lastensuojelun suunnitelma ja nämä erityis- ja vaativimpien palvelujen suunnitelmat on tarkoitus yhdistää ja kirjoittaa sitten yhdistyneenä valmiiksi. Tässä varmaan nyt, mitenkä sanoisi aikataulusta, lähiviikkoina tai lähikuukausina. Ja tosiaan tämä yhdistyminen tähän, näiden kolmen ryhmän yhdistyminen, niin on hyvin tuore asia, että onko kuukauttakaan siitä, kun ikään kuin päädyttiin siihen, että näiden kolmen osion kehittämistä lähdetään viemään yhdessä. No sitten ehkä voisin vähän omalta suunnalta kommentoida siihen, mitä näissä aamupäivän puheenvuoroissa on jo varsin monella tavalla valotettukin, mutta meillä on täällä lasketut hankkeessa THL:ssä toteutettu tämmöinen huostatutkimus, jonka vastuuhenkilö Tarja Heinokin on täällä jossain paikalla ja tästä tutkimuksesta vähän tuloksia. Tämä huostatutkimus keräsi lastensuojelun sosiaalityöntekijöiltä tiedot 410 lapsesta, jotka oli sijoitettu tai olivat sijoituksen uhan alla siinä tutkimusjaksolla. Ja sitten ihan joitain muutamia keskeisiä tuloksia sitten näistä lapsista. Tämän huostatutkimuksen mukaan mitä nuorempi asiakaslapsi on, sitä köyhempi ja huono-osaisempi on perhe. Eli erityisesti alle kouluikäisten lasten perheissä vanhempien elämäntilanteet oli tosi monella tavalla kuormittavia. Ja tässä yhteydessä tulee nyt hyvä aasinsilta mainostaa tällaista eilen julkistettua THL-julkaisua, kun ylisukupolvisten ongelmien ehkäiseminen lastensuojelussa ja perhe- ja sosiaalipalveluissa,
joka sisältää hyvin monenlaisia artikkeleita, mutta yhtenä siellä on sitten sellainen Salla Ikäheimon rekisteritutkimus, jossa on katsottu, että miten lastensuojelun asiakaslasten äitien elämäntilanteet poikkeaa väestön äideistä. Ja se on aika mielenkiintoista ja mielenkiintoista luettavaa. Ja tämä raportti on nyt sitten julkarissa kenen tahansa luettavissa maksuttomasti, eli sieltä kannattaa käydä katsomassa. No sitten tosiaan tämän huostatutkimuksen tuloksia edelleen, niin alle kouluikäisten asiakas, siis lastensuojelun asiakaslasten äideistä, joka neljäs on poissa työelämästä, eläkkeellä tai pitkäaikaissairas. Useamman kuin joka toisen lapsen perheessä on uupunut vanhempi. Lähes 60% lasten vanhemmista on mielenterveysongelmia ja näistä kolmanneksella on niitä paljon. Joka neljännen lapsen perheessä on runsaasti alkoholin käyttöä. Ja 70% lapsista ei ollut saanut jotakin tarvitsemansa palvelua. Puutetta oli tukihenkilöistä, tukiperheistä, vertaisryhmistä, perhe- ja yksilöterapiasta ja päivähoidon palveluista. Ja sitten yli 40% näistä lapsista oli 7 jopa useamman palvelun piirissä. No, sitten vielä vähän summausta kaikesta siitä keskustelusta, jota lastensuojelun ympärillä on tässä 2010-luvulla käyty. Eli esiin on noussut tällaisia ikään kuin lastensuojeluun liittyviä näkemyksiä. Palvelujärjestelmän kyvyttömyys suojella lapsia kaltoinkohtelulta, ja tämähän on noussut esiin todella sellaisena niin kuin laajemman viranomaisyhteistyön niin kuin ongelmana, että ei ollenkaan paikannut pelkästään lastensuojeluun. Mutta lastensuojelu tietysti tässä niin yhtenä tärkeänä toimijana. No, ongelmana on puhuttu myös lastensuojelun asiakasmäärien kasvusta ja sijoitettujen määrän kasvusta. Ongelmaksi on nostettu myös lastensuojelupalvelujen vaihteleva sisältö ja vaihteleva järjestämistapa. Ja sitten tietysti se, että lastensuojelun asiakkaanakaan ei niitä tarpeenmukaisia palveluita kuitenkaan saa. Korkeat kustannukset liittyy tietysti erityisesti sijaishuoltoon, ja jokunen vuosi sitten oli laskeskeltu, että sijaishuollon vuotuiset kulut on yhtä suuret kuin lukiokoulutuksen kulut, eli oliko se 612 miljoonaa, jos en nyt väärin muista. No sitten meillä on vajetta ammattipätevyyden omaavista yliopistokoulutetuista sosiaalityöntekijöistä palveluissa. Ja lastensuojelun sosiaalityöntekijät itse nostaa esiin sitä, että lastensuojelun työolosuhteet on aika kuormittavat. Siellä on kysymys eettisesti valtavan kuormittavasta työstä, jota tehdään usein aika kiireisissä tilanteissa. Ja tästä tietysti osaltaan voi seurata se, että lastensuojelussa on paljon vaihtuvuutta. Ja sijaishuollon valvonnan osalta on sitten esimerkiksi tämä menneisyysraportti nostanut nyt esiin myös sen, että sijaishuollon valvontaan sisältyy paljon puutteita, jotka pitäisi korjata. Mutta sitten tämä kuva lastensuojelusta on myös ehkä kärjistynyt. Mun mielestä Tarja Pösö on hienosti tuonut esiin sitä, että kyllä meillä suomalaisessa lastensuojelussa on ihan todella paljon myös vahvuutta. Ja maailmanlaajuisesti on poikkeuksellista se, että meillä on todella vähän alaikäisiä lapsia vankiloissa. Ja se on suomalaisen lastensuojelun ja sijaishuollon ansiota. Että ne lapset, jotka muissa maissa joutuisivat vankiloihin, niin ne on meillä lastensuojelun sijaishuoltoon sijoitettuna. Että tavallaan ei kannata rakentaa liian semmoista synkkää tai yksipuolista kuvaa. No sitten ehkä tähän yleisempään. Semmoinen meidän perustoiminta-ajatus tässä työpajaprosessissa on se, että me kootaan hyvin monipuolinen joukko eri puolilta maata ja erilaisista suunnista ja erilaisilla osaamisilla tämmöiseen yhteiseen työpajaprosessiin. Ja äsken täällä aamulla puhuttiin siitä, että ei haluttaisi mennä organisaatio- ja hallintokeskeisesti, ja nyt me ollaan todella paljon mietitty tässä meidän rukkasryhmässä ja Lauran kanssa ja erilaisissa kohdissa sitä, että mikä voisi olla sellainen eteneminen, että me ei lähdettäisi niistä organisaatioista ja siiloista ja hallinnosta liikkeelle.
Ja tätä on nyt muotoiltu tälle idealle näin, että rakennetaan yhdessä ymmärrystä integroitujen erityispalveluiden toiminnan ja palveluiden ydinpiirteistä ja mekanismeista, joiden avulla lasten ja nuorten hyvinvointi vahvistuu. Ja mä avaan tätä kohta vähän lisää, mutta jotta me päästään kiinni niihin ydinpiirteisiin, niin meidän täytyy hyödyntää tosi monipuolista tietoa. Tietoa meidän olemassa olevista konteksteista, mikä siellä on mahdollista, palvelun käyttäjien ja ruohonjuuritason työntekijöiden tietoa, mutta myös tutkimusta. Ja me ollaan rakentamassa sellainen prosessi, jossa nämä voisi hyvällä tavalla yhdistyä. Että me ei tehdä pelkästään jonkun tiedonlajin varassa tätä työtä, vaan näitä yhdistään. Ja ajatuksena on, että me tuotettaisiin tällaisia mallinnuksia, jotka perustuu näille ydinpiirteille. Esimerkiksi sille, että mitä on hyvin toimivan, yhteensovittavan johtamisen niin kuin semmoista ydinpiirteet. Mistä tunnistaa, että meillä on sellainen johtamisjärjestelmä, joka tuottaa sitä hyvinvointia? Tai mistä tunnistaa, että meillä on sellaista verkostoyhteistyötä, joka tuottaa sitä hyvinvointia? Tai tiimityötä, tai asiakastyötä? Ja ajatuksena tässä on se, että me ei tuoteta näitä nyt ihan huvikseen, vaan kun tähän LAPEen kuuluu tämä valtion avustusten hakeminen, niin nämä mallinnukset olisi perustaa sille maakuntien työlle ja ikään kuin olisi myös suuntaamassa sitä, että mitä sitten lähdetään niillä valtion avustuksilla kokeilemaan. Mun pitäisi nyt niin kuin nopeuttaa hiukan. Hyvä, hyvä. Okei, no niin, yritetään. Joo. Hyvä, mä yritän nopeuttaa. No tämä integraatio on tässä nyt aamulla ollut semmoisena sanana esillä, joka vaatisi vähän avaamista. Ja se on totta, että me hoetaan joitakin asioita, että integraatio, vanhemmuuden tuki. Meillä on tiettyjä asioita, jotka ei avaudu, mutta siis integraatioon liittyviä peruskysymyksiä, joihin me voitaisiin yrittää tämän syksyn aikana hakea vastauksia, on se, että millainen ymmärrys meillä on lapsuuden ja nuoruuden hyvinvoinnista. Ja mun semmoinen esioletus on se, että siinä ymmärryksessä on varmaan paljon samaakin, mutta sitä lähestytään hirveän monelta eri suunnalta, ja se voi tuottaa sellaista käsitteellistä sähinää ja sotkua sitten niihin moniammatillisen yhteistyön tilanteisiin. Ja me ollaan kysymässä sitä, että miten tämmöinen jaettu ymmärrys tästä lapsuuden ja nuoruuden hyvinvoinnista tai sen puuttuminen vaikuttaa. Ja mitä saataisiin aikaan sillä, jos se olisi vähän jaetumpi ja vähän paremmin yhdessä haltuun otettu. No sitten vielä tästä kriittisistä tekijöistä tai ydinpiirteistä, niin tavallaan me voitaisiin olla orientoitumassa tämän prosessiin semmoisilla yleisillä kysymyksillä, että millaiset tekijät palveluiden suunnittelussa, johtamisessa, eri ammattilaisten ja tiimien välissä yhteistyössä ja siellä asiakastyössä lisää erityispalveluiden toimintakykyä lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvoinnin vahvistajina. Sitten kolmas kysymys, että miten me voitaisiin pitää tässä kehittämistyössä se lasten ja nuorten ja perheiden hyvinvointi ihan oikeasti ytimessä, että me ei eksyttäisi tai jotenkin jäätäisi sinne hallinnollisten rakenteiden tasolle. Ja millaista tämän kehittämistyön pitäisi olla, jotta sitä voi pitää ihan aidosti tähän hyvinvointiin vahvistamiseen sitoutuneena. Neljäs ehkä semmoinen kysymys, joka on vähän pidemmänkin aikavälin kysymys ja liittyy myös soteen, eikä ehkä tässä syksyn aikana siihen ihan hirveästi vielä löydetä vastauksia, mutta että minkälaisia palveluiden alueellisen ja kansallisen koordinaation ja ohjauksen mekanismeja tarvitaan, että erityispalveluiden toiminta alkaa merkittävästi lisäämään lasten ja nuorten hyvinvointia. Eli nyt kun meillä tulee valinnanvapaus ja monituottajamalli ja maakunnat, niin olisi tärkeää, että meillä on myös sellaisia koordinoinnin ja ohjauksen mekanismeja, jotka estää tätä palettia hajaantumasta ihan levälleen. No tässä vielä kansainvälisestä integraatiotutkimuksesta, jota sellaistakin on jo ihan kohtalaisesti, niin yksi tulos. Ja jos mä suomennan tätä, niin kun on tutkittu tällaista ylisektorista työskentelyä, niin aika iso osa tästä kehittämistyöstä näyttää olevan semmoista, että sepä ei mitenkään erityisen merkittävästi näytä lisäävän lasten ja nuorten hyvinvointia. Ja toinen tulos on se, että se kyllä lisää järjestelmän toimintakykyä eli, ja tavallaan sellaisia
palveluiden toimintaan liittyviä asioita on saatu esille, kuten palveluihin pääsyä tai ehkä parempia palvelukokemuksia, mutta täällä sanotaan, että tämmöiset graalin maljat, joihin näillä integraatiopyrkimyksillä haluttaisiin vaikuttaa, eli parempaa terveyttä ja hyvinvointia lapsille. No, täällä puhutaan vähentyneistä käytös- ja tunnetason ongelmista, paremmasta vanhemmuudesta ja vähentyneistä lasten kaltoinkohtelusta ja laiminlyönnistä, niin näissä integraatiotutkimuksissa ei ole nähty, että tämä olisi nyt erityisen paljon tuottanut niitä. Ja nyt mun mielestä meidän kysymys on se, että miten me voidaan pitää tämä meidän integraation pyrkivä työ tämmöisenä hyvinvointituloskeskeisenä, että tavallaan se hyvinvointi pysyy siinä oikeasti ytimessä. No, tässä sitä on nyt näköjään vielä vähän toistain. Mutta sitten mä lopetan ihan 5 minuutin sisällä, niin ajattelen, että jos meillä on tämmöistä hyvinvointitavoitteisiin fokusoivaa tämä työskentely, niin meillä pitäisi olla hyvinvoinnista parempi yhteinen käsitys, ja tämmöinen käsitteellinen integraatio olisi mun mielestä osa tätä meidän työtä. Ja tämmöinen June Statham-niminen henkilö tuolta Englannista on toisen tutkijan kanssa tehnyt semmoisen aika laajan katsauksen siitä, että miten tämmöinen lapsuuden ja nuoruuden hyvinvointi käsitteenä, miten sitä on jäsennetty. Ja tällaisia asioita hän on todennut, että hyvinvointi on moniulotteista. Sen määrittelyssä lasten ja nuorten omat kokemukset ja näkemykset on keskeisiä. Pitää ottaa huomioon vahvuudet vaikeuksien lisäksi. Hyvinvointi tässä ja nyt on tärkeää, ei vaan kehityksen näkökulma. Fyysinen ja emotionaalinen. Pitää pystyä ottaa huomioon lasten erilaiset elinympäristöt, eri ikävaiheet, kulttuuri, sukupuoli, ikä, muut yksilölliset tekijät ja tämä moninaisuus ylipäätään. Lapsille kaikkein tärkeintä hyvinvoinnissa on se, että he emotionaalisesti voi hyvin ja että heillä on hyviksi koettuja ihmissuhteita. Muutkin asiat on tärkeitä, mutta kun lapsilta kysytään, niin nämä on kaikkein tärkeimpiä. Tässä on kysytty 14 000 brittilapselta, että mitkä asiat heille on tärkeitä. 3 kärjessä on perhe, ystävät ja vapaa-aika. Perheen pitää olla sekä turvallinen että vapautta mahdollistava. Ja sitten nämä muut asiat, joita lapset nostaa esiin, on tällaisia. Ja me ollaan täällä Suomessa monissa asioissa edelläkävijöitä, mutta joskus tuntuu, että tuolta brittien suunnalta tulee paljon semmoista hyvää jäsentynyttä ajattelua. Ja seuraavaksi mä näytän teille sellaisen kuvan, joka on pyörinyt mun pöytälaatikoissa ja siellä sun täällä monta vuotta. Ja mä oon miettinyt, että mitenköhän tämän tapainen jotenkin yhteinen kartta, tämmöinen lapsen ja nuoren hyvinvoinnin viitekehys, jos me saataisiin, tämä on skottien malli, mutta jos me saataisiin tavallaan konsensus siitä, että mitä me ajatellaan täällä Suomessa siitä lapsen ja nuoren hyvinvoinnin jakamattomasta kokonaisuudesta, joka kuitenkin sitten meidän ammattilaisten näkökulmasta täytyy jollain tavalla jäsentää sellaiseksi kartaksi, joka mahdollistaa sitä selkeää yhteistyötä ja työnjakoa, niin tässä on tämmöinen skottien kartta. Ja täällä on aika tuttuja palasia ja mun mielestä nämä on aika hyvin niin kuin synkassa sen kanssa, mitä lapset ja nuoret itse pitää hyvinvoinnille tärkeinä. Ja tämä on ehkä yksi semmoinen, mitä me voitaisiin tässä syksyn aikana eri tavoilla fiilistellä, että mitäs olisi suomalainen tämmöinen lapsen ja nuoren hyvinvointiympyrä ja miten se voisi auttaa meitä sellaiseen kokonaisvaltaiseen yhteiseen työskentelyyn. No sitten vielä. Tässä on tämmöinen iso kartta, jonka mä nyt heitän tähän kerralla. Eli tässä on nyt tietyllä tavalla ehkä tämän syksyn työpajaprosessi näitä kohteeksi valikoituneita asioita. Eli meillä on tavoitteena, että lähdettäisiin mallintamaan tämmöistä moniammatillista yhteistä arviointia palveluiden yhteensovittamisen perustana. Ja mitä kaikkea se sitten tarkoittaa ja keitä kaikkia tämmöisen arviointikehyksen rakentamisessa tai arviointiajattelun niin kuin mallintamisessa pitää olla mukana, niin sitä pitää miettiä. Sitten tämän meidän kokonaisuuden niin kuin semmoinen iso ydin on tämä keltainen laatikko, eli tämä erityispalvelut ja niissä se integroitu palvelumalli. Ja tähän on nyt vaan heitelty jotain pallukoita, tai ei heitelty, mutta tavallaan listattu sellaisia esillä olleita. Eli tavallaan
tänään varmaan sitten tuolla iltapäivän ryhmissä käydään keskustelua siitä, että mitä ihan oikeasti pitäisi ottaa konkreettisemman kehittämisen kohteeksi tämän keltaisen ikään kuin teeman sisällä, jotta me ollaan sitten joulukuussa ikään kuin, että meillä olisi ne integroitujen erityispalvelujen ytimet niin kuin hanskassa, mutta jos sitä lukee tarkasti, niin sinne on yhtenä pallukkana sitten laitettu myös tämmöinen yksi lastensuojeluun liittyvä tavoite, joka siellä kyllä varmasti tulee pysymään, eli tämä lastensuojelun sosiaalityön moniammatillinen toimintamalli ja tiimirakenne ja sen kytkeytyminen sitten tähän integroitujen palveluiden kokonaisuuteen. No sitten kolmas teema, joka meillä on tässä kehittämiskohteena, on lastensuojelun kuntouttavat työskentelytavat, ja ne on, siellä on sekä avohuollollisia että sijaishuollon toimintatapoja mukana, ja niin kuin Pälvi sanoi, niin nämä meidän paketti rakentuu astetta sisällöllisemmin ja hakee tavallaan sellaisia hyviä toimintatapoja lastensuojelun sisälle, ja me ollaan ehkä erilaisessa niin kuin kehitysvaiheessa sitten kuin terveyspalvelut, josta mä oon kuullut, että siellä on tehty paljon jo semmoista sisällöllistä kehittämistyötä pitkään, mutta lastensuojelussa semmoinen ehkä tutkimukseen perustuva niin kuin vaikuttavien lastensuojelun toimintatapojen paikantaminen niin on meillä ehkä sillä vielä vähän edessä, tai sitä tässä lähdetään työstämään, ja katsotaan perhekuntoutusta, miten sitä voitaisiin tutkimusperustaisesti viedä eteenpäin, perhehoitoa ja laitoshoitoa. Ja sitten neljäs tämmöinen kehittämisen kohde tässä meidän prosessissa on tämä vaativimpien palveluiden integroitu malli, josta Päivi puhui, ja nämä osaamiset, tukikeskukset ja kuinka ne organisoituu näillä yhteistyöalueilla, ja sen osana tai ikään kuin alla sitten tämä vaativinta hoitoa ja suojelua tarvitsevien sijaishuollon laitoshoidon malli. Ja vielä viidentenä on sitten sijaishuollon valvonnan ja siihen liittyen tämmöisen sijoitettujen lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja palvelukokemusten seurantatiedon rakentamisen välineet. Nämä on nyt niitä semmoisia tavallaan, joista on jo keskusteltu ja jotkut on konkretisoituneet pitemmälle ja osasta pitää vielä käydä keskustelua, että mitä ne konkretisoinnit on erityisesti tässä integroidun erityispalvelujen kokonaisuuden sisällä. Että sitä pitää vielä niin kuin hakea ja konkretisoida lisää. Joo. No ihan lyhyesti vielä, että tässä on vähän kuvattu, minkälaisia voimavaroja meillä on tähän prosessiin. Eli meillä on STM ja THL työntekijöitä, ja sitten meillä on tämä koordinoiva rukkanen, jossa on kokemusasiantuntijoina Katja ja Mareena ja Minna ja Hennu, ja sitten on meitä THL:n ihmisiä ja Laura Yliruka on tässä ihan ytimessä, ja voidaan vielä sitä rukkasta miettiä, että keitä siinä vielä pitäisi olla. Meillä on sosiaalialan osaamiskeskusten verkosto ollut tässä valmistelussa tosi tiiviisti mukana vuodenvaihteesta lähtien. Sitten meillä on tutkimuskatsausten tekijöitä. Me teetetään monista lastensuojeluun liittyvistä asioista tutkimuskatsauksia, ja voidaan keskustella siitä, että olisiko tarvetta tehdä vielä jostain muustakin. Ja sitten meillä on tietysti voimavaroina kokemusasiantuntija, nuoret ja vanhemmat ja tähän työpajaprosessiin mukaan tulevien ryhmien jäsenet ja puheenjohtajat ja sihteerit ja niin edelleen. Ja aikaraami on tosiaan nämä 7 työpajapäivää, ja sitten me ollaan ajateltu, että nämä erilaisten ryhmien puheenjohtajat, joita tähän rakentuu, niin vielä tapaisi tämän prosessin kuluessa, että varmistetaan sitten tämmöinen synkronointi näiden ryhmien välillä. Ja kyllä me ollaan ajateltu, että kaikki ne, jotka tähän lähtee, niin saisi tehdä myös välitehtäviä ja kerätä tietoa ja olla ihan aktiivisella panoksella tässä mukana. Mutta Laura kertoo enemmän sitten tästä, vielä tästä työpajaprosessin konkretiasta. Tässä on nyt tämä paketti noin suurin piirtein. No niin, terve vaan, mä oon tosiaan Laura, ja nyt sitten mennään ihan konkretiaan. Tässä tulee varmaan osittain samoja sisältöjä, mutta tässä Päivin esityksessä tuli tätä visiota ja kokonaisuutta, ja mä kerron ihan konkretiaan, miten me työskennellään tässä jouluun saakka. Eli tosiaan periaatteena on se, että yhdistetään tutkimustietoa, kokemustietoa ja
benchmarkataan toimivia menetelmiä. Ja nyt sitten on tarkoitus, että ministeriö nimeäisi työryhmät, noin 15 edustajaa, kuhunkin teemaan. Ja niin kuin tässä on jo mainittu, niin sisältöryhmät koostuu eri alojen asiantuntijoista. Siellä on sosiaali- ja terveyspuolen ihmisiä ja laajasti muiltakin aloilta ja maakuntien kehittämistyön tuntijoita. Eli myös tämä alueellinen kattavuus on tässä tärkeää. Kokemusasiantuntijat ovat koko ajan mukana tiiviisti. Ja myös korkeakoulujen edustus olisi tärkeää saada mukaan. Tosiaan ihan konkretiaa, eli työpäivässä niin me lähdetään liikkeelle tämmöisellä yhteisellä osuudella. Ja tämä olisi ihan hienoa, jos me saataisiin vielä sillä tavalla rakennettua tämä, että kaikki pystyisi webcastauksen kautta osallistumaan ihan valtakunnallisesti näihin yleisiin osuuksiin. Ja sitten nämä teemoja mallintavat ryhmät työskentelee iltapäivällä ja kokoontuu siis samanaikaisesti. Ja sitten lopuksi päivän päätteeksi kootaan se työskentely yhteen. Ja tässä nyt sitten aika keskeisinä ihmisinä on myös kaksi puheenjohtajaa sosiaalipuolelta, terveydenhuollon puolelta, puheenjohtaja ja sihteeri, jotka sitten työstää sitä materiaalia, jota näissä työpajapäivissä tuotetaan. Ja niin kuin Päivi tuossa mainitsikin, niin tulisi sitten myös tällaisia erikseen sovittavia välitehtäviä. Tosiaan tämä lastensuojeluhan on kiinteä osa tätä vaativimpien palvelujen kokonaisuutta. Ja tämä ehkä täytyy ajatella, että lastensuojelun näkökulmasta näitä kehittämisen kohteita on tosiaan tämä sosiaalityön moniammatillinen toimintamalli ja tiimirakenne. Ja sitten lastensuojelun perhekuntoutuksen ja sijaishuollon hoidolliset ja kuntouttavat työskentelytavat. Ja sitten tämä vaativinta hoitoa ja suojelua tarvitsevien laitoshoidon malli sekä sijaishuollon valvonnan ja seurantatiedon tuottamisen malli. Ja miten sitten tarvitaan ne työryhmät? Eli on ajateltu, että olisi ihan 7 työryhmää. Ja yksi työryhmä keskittyisi tähän yhteiseen arviointikehykseen ja tämmöiseen moniammatillisen arviointimallin miettimiseen yhteensovitettujen palvelujen perustaksi. Ja toinen ryhmä lähtisi miettimään tätä moniammatillista toimintamallia ja tiimirakenteen kriittisiä tärkeitä elementtejä. Ja sitten tätä lastensuojelun kuntouttavaa työskentelytapaa ja sen kriittisiä elementtejä pohdittaisiin 3 työryhmässä: perhetyö ja perhekuntoutus, perhehoito ja laitoshoito. Ja 6. ryhmä olisi sitten tämä toimiva hoidon ja suojelun yhdistäminen, kuinka se tapahtuu siellä vaativammassa laitoshoidossa. Ja sitten 7. ryhmä olisi tämä, kuinka tätä sijaishuollon valvontaa kehitetään niin, että se varmistaa lasten ja nuorten hyvinvointia. Ja tässä on nämä päivämäärät, jotka on ollutkin jo esillä. Eli nyt ollaan tässä 17.6. ja se on tosiaan tämmöinen laaja ja avoin työpaja. Mutta sitten on näitä työpajapäiviä 2.9., 30.9. 18.10. olisi myös tämmöinen laaja ja avoin työpaja. Ja 3.11. ja 30.11. vielä sitten työryhmät jatkaisivat työskentelyä. 16.12. lopputuotokset tultaisiin sitten esittelemään laajasti. Ja mallinnusten tietoperusta tässä vähän tullut jo esillekin, mutta että nyt kevään kesän aikana THL on itse tuottanut ja sitten myös tilannut korkeakoululta ja myös järjestöltä tutkimuskatsauksia näihin teemoihin. Ja tässä elo-syyskuun aikana sosiaalialan osaamiskeskukset järjestää tällaisia alueellisia oppimisverkostoja, jossa myös sitten tämä
tämmöiset paikalliset hyvät kehittämiskokemukset kootaan ja myös käydään vielä syventävää keskustelua niistä kehittämisen tarpeista. Ja koko ajan tämän prosessin aikana niin hyödynnetään meidän ammattilaisten, mutta myös sitten kokemusasiantuntijoiden kokemustietoa. Eli näiden tehdään Webpropol-kyselyjä, on välitehtäviä. Ja esimerkiksi Pesäpuun voima vaikuttaa -verkosto on jo nyt tuottanut nuorten kokemusasiantuntijoiden näkemyksiä siitä, että mitä merkitystä näillä LAPE-tavoitteilla on. Ja tietenkin lait ja asetukset on sitten myös tietoperustana. Tässä on näiden osaamiskeskusten oppimisverkosto, aikataulu ja se lista vielä täydentyy. VASSO aloittaa 17.8. ja sitten 26.9. on nyt tuo SOCOMin päivä. Ja Päivikki oikeastaan tästäkin mainitsin, mutta että tosiaan ajatus on, että tässä syksyn aikana rakentuvat mallit niin olisi sitten muutoshankkeiden suunnittelussa siinä tukena ja pilotoitavissa ensi vuoden puolella. Ja konkreettisesti paikannetaan niitä kriittisiä tekijöitä ja elementtejä, mitä kuhunkin toimintamalliin sisältyisi. Ja tämä varmaan olisi hyvä vielä sellainen keskustelun teema, että minkälaisia tuotoksia lopulta sitten tästä syntyisi, mutta ollaan ajateltu ihan tämmöisiä teemakohtaisia raporttejakin, jossa olisi myös aika lailla tällaista helposti omaksuttavaa visuaalista muotoa. Ja tässä on sitten alustavaa tämmöistä yhteistä teemakokonaisuutta, että miten kussakin työpajassa työskennellään, minkä yhteisen teeman parissa. Ja toi ensimmäinen työpaja tämän aloituksen jälkeen, niin siinä keskityttäisiin oikeastaan tähän arvoperustaan, ihmiskäsitykseen, siihen, että törmäytetään tietoisesti eri tahojen arvoja ja ihmiskäsitystä. Ja puhutaan juuri tästä hyvinvoinnin viitekehyksestä, minkälainen se voisi olla sellainen jaettu hyvinvoinnin viitekehys, johon voitaisiin sitoutua sekä perustasolta sinne vaativimpiin erikoispalveluihin. Ja toinen työpajapäivä keskittyisi tähän yhteiseen arviointimalliin, eli arviointi yhteensovitettujen palvelujen perusteena. Kolmas työpaja voisi keskittyä tähän kuntouttamisen kysymyksiin moniammatillisessa työskentelytavassa ihan kautta linjan. Neljäs olisi johtamista, tätä yhteensovittavaa johtamista, miten ihmissuhdeperustaista dialogista ja integroivaa johtamista tulisi toteuttaa. Ja viides työpaja voisi keskittyä näiden integroivien palvelujen tämmöiseen niin kuin rakennetason kysymyksiin. Ja vielä sisällöt elää ja kehittyy, mutta ehkä tämmöinen yleinen rakenne, me haetaan sellaista oppimisrakennetta, jossa tärkeintä on juuri se, että eri näkökulmat tulee monipuolisesti vuoropuheluun. Ja näiden mallinnustyöpajojen tärkein tehtävä ehkä on tuoda esille juuri nämä näkökulmat, että työpajojen välillä sitten tapahtuu sitä koostavaa työstämistä. Eli jokainen mallinnustyöpaja lähtisi liikkeelle niin, että ollaan tai kootaan edellistä työpajaa ja sitten tarjotaan tämmöinen tutkimus- ja kokemustietokatsaus sen mallinnustyön tueksi. Eli mitä me tiedetään tutkimuksesta, mitä kokemusasiantuntijat ovat tuottaneet tähän prosessiin. Sitten me koostetaan ne välitehtävät, esitellään muutamia hyviä käytäntöjä Suomesta tai kansainvälisesti. Ja sitten se iltapäivä on sitä varsinaista mallinnustyöskentelyä ja tosiaan moninäkökulmaisuus, eri äänet, tunteet, ajatukset törmäytetään yhteen.
ja työskentely sitten kootaan ja seuraavan kerran välitehtävä esitellään. Eli tällä tavalla ollaan suunniteltu tuota syksyä konkreettisesti ja nyt varmaan olisi sitten se keskustelun hetki. Tässä otetaan tämmöinen lyhyt ja sitten käydään vielä läpi muutama kohta, että päästään siihen, miten ne iltapäivän työskentelyt menee. Mä näin sut. Ja mä pidän huolen, että saatte mikrofonin ja sitten Rika jatkaa vielä siitä, että mitä me tänään tehdään sitten lounaan jälkeen, jos ketään lounaan jälkeen enää mikään kiinnostaa. Kiitos. Tähän Päivin puheenvuoroon ihan lyhyt kommentti, kun sä sanoit, että siinä on tarkoituksena saada yhteistä ymmärrystä palvelujen ydinpiirteistä, niin se mitä mä haluaisin korostaa, yhteistä ymmärrystä lapsen kasvusta, lapsen kehitystarpeista eri ikäkausina ja niistä niin kuin kokemusympäristöistä, joita lapsi eri ikäkausina tarvitsee. Jos ei meillä ole yhteistä käsitystä ammattiryhmillä siitä, että mikä on niin kuin lapsen kasvun lainalaisuudet, niin me ei päästä eteenpäin. Et lapsihan ei synny suomalaisen hyvinvointivaltion sektorijako niin kuin nahkansa sisällä. Me tehdään me ihmiset se sektorijako. Ja meidän pitäisi luoda semmoinen yhteinen palvelujärjestelmä, joka myötäilee tätä lapsen, pienen lapsen niin kuin kokonaista tapaa elää ja kokea niin kuin maailmaa. Ja sitten tulee myöhemmässä iässä ne eriytyneemmät tarpeet. Mutta siis niin kuin mä haluaisin näihin myöskin näihin työpajasisältöihin tämmöisen niin kuin yhteisen näkemyksen ihan siitä tiedosta, mikä on mittaamaton lapsen kasvusta ja kehityksestä. Sehän ei ole kenenkään ammattiryhmän niin kuin monopolia. Sitten tulee eriytyneet tiedot, kun ruvetaan katsomaan, mitä pitää tehdä lapsen kanssa. Siellä on psykiatrit, siellä on sosiaalityöntekijä, mutta se lapsitieto on yhteistä ja se pitää olla kaiken pohja ja perhetieto. Joo, saisinko mä niitä Päivin dioja vähän nähdä uudestaan. Jollakin tapaa siitä pikkusen taakse vielä tää näin. No, nämä kaksi ehkä. Mä nyt tietysti tuun tästä niin kuin terveyspuolelta ja mä mietin, että tämä, niin kuin, kyllä tämä on käsitteiden puhuminen on tosi tärkeää. Varmaan kukaan ei jälleen voi kiistää niin kuin, hyvinvoinnin tärkeyttä. Et niin kun, ja varmaan kukaan ei voi kiistää siitä, että niin kun palvelujen sillä alimmalla tasolla täytyy promotoida hyvinvointia. Et eikö niin, että niin kun, silloin kun me ollaan näissä, niin kun, tässä oli jo hahmotelma näistä niin kun kolmen tyyppisistä palveluista, joissa peruspalveluista promotoidaan hyvinvointia, niin on valtavan tärkeää yhteistyössä tehdä, kaikille tärkeää. Mutta mitä sitten tapahtuu niille lapsille ja nuorille, joille tämä promootio ja varhainen puuttuminen ja hyvinvoinnin tukeminen ei olekaan tärkeää. Niille tulee erilaisia ongelmia, jotka voidaan määritellä, että ne on vaikka mielenterveyden häiriöitä. Ja silloin tarvitaan hoitoa ja se ikään kuin ei aukeakaan enää hyvinvoinnin käsitteen kautta. Ja tässä on oikeasti tämä tämmöinen niin kuin integraatiohaaste. Ei tällä tavalla, että siellä on ikään kuin edelleen tällaisia niin kuin siiloja niin kuin tässä kuvassa, että siellä on niin kuin lastensuojelun toimittamaan ja suunnittelemaan hoitoa, vaan sehän suunnitellaan yhdessä. Että niin kuin me juuri kuultiin, että esimerkiksi lastensuojelun potilailla on jo avohoidossa 60% mielenterveyden ongelmia, laitoshoidossa niitä on melkein 100%. Niitä ei voida suunnitella kahdessa paikassa. Ja tämä on nyt sitä sektoroitunutta ajattelua. Me oikeasti tarvitaan integroituja tätä keltaista palikkaa tässä näin, ja hoitoja ei voida suunnitella monessa paikassa. Se on vertikaalista integraatiota. Tämä on sektoroitunutta ajattelua, ei hallintokuntien mukaan, ja pitäisi päästä eroon tällaisista ikään kuin, niin kuin mandaateista. Eli meidän tarvitsee tukea hyvinvointia siellä varhaisessa vaiheessa. Se on äärettömän tärkeää. Mä oon täysin samaa mieltä. Ja sitten tulee ne jotkut, jotka tarvitsee oikeasti hoitoa, sitä enemmän mitä korkeammalle mennään palveluissa. Ne on pienelle osalle.
Kiitos puheenvuorosta. Ja tämä varmasti näyttää sektoroituneelta, en epäile sitä, mutta tarkoitus ei ole kuitenkaan työskennellä erillään. Ja sitten tosiaan tässä on nyt se vähän erilainen sisääntulo niin kuin tavallaan lastensuojelun ja näiden muiden palveluiden osalta. Meillä on lastensuojelussa ihan oikeasti sellaisia niin kuin sisältöjä ja sellaisia lakisääteisiä toimintamuotoja, jotka jää olemaan. Meillä jatkossakin tulee olemaan perhehoitoa, meillä tulee olemaan laitoshoitoa, meillä tulee olemaan lastensuojelun perhetyötä ja perhekuntoutusta, ja niiden sisältöjä on kehitettävä. Mutta tämä kuva ei tarkoita sitä, että lastensuojelu kehittää niitä itsekseen, vaan se integraation ajatus sisällytetään joka ikiseen myös kontekstoidumpaan lastensuojelun kehittämiskohteeseen siten, että meille rakentuu moniammatillisesti tuettua perhekuntoutusta, moniammatillisesti tuettua perhehoitoa ja moniammatillisesti tuettua laitoshoitoa. Eli se integraation ajatus rakennetaan näihin kaikkiin. Mutta tämä kuva on tavallaan yritys myös jäsentää sitä, että miten me tämä valtava paketti työstetään syksyn aikana yhdessä, koska me ei voida, vaikka meidän tavoite on holistinen ja yhteinen ja kaikki yhdessä, niin jos me työskennellään kaikki yhdessä kaiken kanssa koko ajan, niin meidän työskentely ei ole kovin jäsentynyttä. Ja tavallaan tämä on ehkä ei ole kauhean onnistunut kuva siitä, mutta tässä kuitenkin niin kuin haetaan sen jäsentämistä, että miten meidän pitäisi tätä työskentelyä teemotella, että me niistä sitten rakennetaan lopulta se yhteinen kokonaisuus. Ja tämä keltainen palikka sinne on laitettu nyt tällaisia ikään kuin integratiivisempia, yleisempiä tavoitteita, jotka on koko tälle prosessille yhteisiä ja jotka tulee palvelemaan myös näitä ikään kuin lastensuojelun spesifimpiä niin kuin toimintamahdollisuuksia. Jos meille rakentuu integroitu yhteinen ydin ja sille ytimelle tietyt yhdessä rakennetut periaatteet, niin silloin meidän perhehoito toimii paremmin ja saa sitä moniammatillista tukea. Silloin meidän laitoshoito toimii paremmin ja silloin ne teidän hoidon muodot, joita tekään ette varmaan nyt halua avata niin kuin ihan kaikille, tai en tiedä, haluatteko, että lastensuojelu tulee mukaan psykiatristen hoitomuotojen yhteiskehittämiseen. Voi olla, että haluattekin, mutta meidän nyt tässä lastensuojelu haluaa, että psykiatrit tulee mukaan lastensuojelulle tosi tärkeiden keskeisten toimintatapojen kehittämiseen yhdessä meidän kanssa. Ja tämä kuva kertoo siitä. Eli tämä on tavallaan vähän semmoinen synteesi, että on yleisiä integratiivisia tavoitteita, jotka on tuossa keltaiseen koottuna, osin sinne neloseen. Ja sitten on tämmöisiä lastensuojeluspesifiä tavoitteita, jotka nekin halutaan tehdä yhteistyössä ja moniammatillisesti. Mä en tiedä, auttaako tämä yhtään, mutta ainakin olen nyt puhunut. Kiitos siitä puheesta. Meillä varmaan kaikilla rupeaa olemaan nälkä ja siellä kohta kameran takana ihmiset rupeaa poistumaan. Mä annan Rikalle kohta muutaman sanan, että me tiedetään, mitä me tehdään lounan jälkeen. Mutta täällä on kaksi puheenvuoroa, kolmas, ja mä annan ne, käydään ne läpi, venytetään lounalle lähtöä 2-3 minuuttia. Ja se, että tauon jälkeen, kun te kokoonnutte ryhmissä, niin ihan aluksi ensin puheenjohtajille on annettu se ohjeistus, että kaikki aamupäivän tunnelmat, ideat, ajatukset ja palautteet ylös. Eli jos et ehdi kaikkia sanoa tässä nyt tai lounaalla nousee mieleen lisää, niin ne otetaan tauon jälkeen ylös. Niitä käsitellään vielä silloin viimeisellä tunnilla ja ne mitä ei ehditä käsitellä, niin ne menee kirjallisena eteenpäin ihmisille ja ihmiset vastaa ja se taas sähköisessä muodossa löytyy. Mutta nyt mä otan täältä vielä nämä pyydetyt puheenvuorot. Pia Sundell, kiitos ihan nopeasti. Meillä iso riski täällä meidän ammattilaisten kesken on, että tavallaan vähän hukutaan itse tähän meidän ammattijargongiin. Että meidän pitää olla tosi tarkkoina, että me konkretisoidaan, mitä me tarkoitetaan. Ja yksi asia, mihin mä niinku itse, tämä käsittelyaminen. Että mitä tarkoittaa esimerkiksi perhetyö? Siinä on varmaan yhtä monta käsitystä kuin meitä on täällä ihmisiä. Että me osattaisiin konkretisoida siitä, että mistä me puhutaan. Ja tavallaan toinen myös se, että ei me tulla ikinä ratkaisemaan lastensuojelun ongelmia yhdellä mallilla tai yhdellä kaaviolla. Tai me joudutaan jäsentämään sitä jollain. Me voidaan aivan varmasti paljon erilaisia malleja, jotka tulee auttamaan meidän perheitä. Joo, mä oon Harri Lyynämpä tuolta Svenska Socialekkuminaaliaksi kuulemista yliopiston lehtori ja entinen lastensuojelussossu. Haluaisin vielä vähän jatkaa tuosta Päivin puheenvuorosta. Ensinnäkin semmoinen asia, mitä pitäisi
ymmärtää, on se, että lastensuojeluasiakkaita ei ole vähän. Niitä on paljon. Niitä ei ole vähän, niitä on paljon. Se, mitä me tiedetään näistä lastensuojeluasiakkaista, niin niistä hyvin suuri osa jää ilman palveluita. Eli sosiaalityöntekijät, jotka kohtaa vaikeita asiakkaita, niin ne asiakkaat jää niin lastensuojelun sosiaalityöntekijöiden syliin. Muistaakseni, onko se THL tänä vuonna julkaisi, oliko se 60% näistä lasten kanssa työskentelevistä sosiaalityöntekijöistä kokee, että he eivät saa lapsille niitä palveluita, mitä he omassa arviossaan katsovat, että he tarvitsevat. Sitten kun mietin tätä yhteistyötä, niin mua kyllä jotenkin silleen, niin kuin aina hämmästyttää tämä, että puhutaan asiakaslähtöisyydestä ja sitten luodaan tämmöinen hirveän iso organisaatio ja keskitetään palvelut jonnekin tiettyyn paikkaan. Jos se olisi asiakaslähtöisyyttä, sitten Jorvin sairaala olisi asiakaslähtöinen tai Meikko olisi asiakaslähtöinen, mutta kun ne ei ole. Se asiakaslähtöisen organisaation visio on ehkä enemmän tämmöinen kuin liian. Siellä on niin kuin sitä, mitä tarvitaan ja joskus se voi yllättääkin, että se on jotain sellaista, mitä ei osannut odottaakaan. Ja se homma niin kuin silleen toimii. Eli tässä pitäisi jotenkin lähteä miettimään tätä asiaa niin kuin yhteistoiminnan kannalta. Eli, ja se on niin kuin nimenomaan sitä integrointia, mitä mun mielestä tässä lastensuojeluporukassa niin kuin ollaan haettu. Eli tällä hetkellä tilanne on se, että lastensuojelutyötä tekevät sosiaalityöntekijät ja laitoshoidon työntekijät eivät saa niitä erittäin fantastisia hienoja palveluita niille lapsille, ketä niitä tarvitsevat. Ja sitä pitäisi jollakin tavalla edistää. Ja meidän lastensuojelutyöryhmässä on jotenkin mun mielestä siitä, että miten tämä lastensuojelu ja lastensuojelua tarvitsevat lapset ovat tässä näkyvillä. Että ei tästä tule tämmöistä niin kuin erityispalvelu ja sektoria ja tämmöistä asiantuntijakeskeistä, vaan miten ne lapset on tässä niin kuin mukana ja miten heille saadaan heidän tarvitsemaansa apua mahdollisimman tehokkaasti. Mä olen Elina Tiiri tuolta Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin lastenpsykiatrialta. Ja täytyy sanoa, että oli tosi hyvä tämä äskeinen puheenvuoro, että ei voi olla kuin samaa mieltä. Kiitos siitä, mutta oikeastaan sen puheenvuoron mä pyysin siksi, että kun oli nämä Lauran diat ja nämä työpajojen aiheet, niin mun täytyy nyt sanoa ihan, että mä ajattelin, että ehkä me ei ihan ymmärretä toistemme kieltä ja sitä, mitä me puhutaan. Että mä tuun terveydenhuollosta ja siitä puhekulttuurista ja mä jollain tavalla jäin miettiä, että mitä nämä nyt tarkoittaa nämä ryhmien tehtävät. Mitä se tarkoittaa, kun sitä, mistä mä tuun, lastenpsykiatriasta, terveydenhuollosta vähän laajemminkin. Mitä se tarkoittaa? Missä on terveydenhuollon osuus? Miten se tähän liittyy? Mä ymmärrän, että se liittyy, mutta sitä olisi hyvä avata. Ja nyt kun mä tämän tyhmyyteni paljastin, niin mun täytyy sanoa, että mä tiedän, että mä en ollut ainoa, joka tätä mietti. Mä olen meistä terveydenhuollon ihmisistä. Et avataan tämä ensin, ennen kuin lähdetään keskustelemaan. Et myös se meidän näkökulma, kun me puhutaan siitä hoidosta, hän tarkoittaa jotain muuta. Että se tulee kuulluksi ja nähdyksi, koska sekin on iso juttu.